aloitettiin Huberilla. Ja nyt sitten Kasperi Vehmaa kolmannelle kierrokselle. 20-vuotias Lappeenrannan urheilumiesten ja Suomen hyppääjä. Hän on 4. kilpailussa, lähestyy lankkua ja lentää pitkälle. Tämä on 8-metrinen jotakuinkin Vehmaalta, jos vielä mitataan. Kolmoskierroksella erittäin hyvä hyppy. Vaitulukiina oli edellä 7,93 ja suomalainen onnistuu. Hänellä on hyvä päivä meneillään. Näytti kyllä hyvältä ja tykkään kyllä, että Kasperin juoksu on nyt hyvällä mallilla. Eli tullaan riittävän kovaa lankulle ja kyllähän Kasperista siitä hypätä osaa. 7,97 ja suomalainen menee kilpailun kärkeen. Ai että, loistavaa. Nyt on kyllä todella tiukka pituuskisa penossa ja Kasperi ottaa johtopaikan. Mattia Furlani joutui Posidar Sarabojukovin käsittelyssä myöntämään paremmuuden keväällä tuolla halleissa. Miten käy nyt Vehmaan? No kyllä Sarabojukovkin tulee sieltä pitkälle. Kyllä tulee bulgarialainen pitkälle ja näyttää, että jos mittaa annetaan tälle hypylle, niin valitettavasti nyt Vehmaa, sori vaan, mutta taitaa bulgarialainen mennä ohi. Ei se mitään poista Vehmaalla, aivan huippukisa, oma ennätys tehtynä, mutta Sarabojukoville vielä mitta tästä saadaan. Kyllä se on 8 nyt metriä. ollaan pitkälle, joo, ja no, 7. näyttää, että ollaan pitkälti ylikin. Ja tämä tavaramerkki on nähty ennenkin, nähtiin keväälläkin ja se tulee sieltä jälleen ja se lähtee tuolta jätiltä niin pehmeästi. 8.21 tulee sieltä Sarabojukovil. Tuli kuin, no ei pois sanoa, että tuli kuin puskista, mutta 5. kierroksella lävähti ranskalaiselta. 8.25 on tämän hypyn mitta ja sillä irtosi nuorten Euroopan mestaruus hänelle. Hän oli Euroopan mestari myös alle 20-vuotiaissa ja nyt hän on myös sitä alle 23-vuotiaissa. Mutta Kasperi Vehmaa pronssimitalille ja jos mietitään Jesse Kasperilta tätä kilpailua kokonaisuutena, hän tuli 7.75